Asetu lattialle selinmakuulle polvet koukussa. Pidä kädet rennosti vartalon vierellä. Purista pakarat yhteen ja nosta lantio rauhallisesti ja tasaisesti irti alustasta. Pidä lantio koholla ja siirrä paino toiselle jalalle. Ojenna toinen jalka suoraksi ja koukista takaisin toisen jalan viereen. Pidä lantio suorassa koko liikkeen ajan. Laske lantio rauhallisesti alas. Tee liike vuorotellen kummallakin jalalla. Aloita liike 10 toistolla ja lisää kertoja oman jaksamisesi mukaan.